Hei Jax! Vessa näyttää ihan räjähtäneeltä, se tarvitsee kunnon puhdistusta. En mä tiedä, eikö siivoojien pitäisi pestä se tai jotakin? Jax poika, etkö sä tahdo olla modern työntekijä? Mä en välitä mistään tästä. No, tuo ei kuulosta minä pystyn tähän asenteelta minulle. Ei se oo. Huonoa. Mä tykkään susta enemmän, kun sä oot surullinen. No, ehkä sä tarvitset vaan enemmän harjoitusta. Häh? Moi! Tervetuloa McDonald'siin. Tässä videossa sinä opit pääasiat, miten olla hyvä ryhmäkaveri. Ja korvaamattoman ohjauksen McDonald'sin yhtiöön. Milloin sä teit tän? Minä tiedän, mitä ajattelet. En halua työskennellä pikaruokaravintolassa. Haluan olla sarjakuva-artisti ja julkaista oman sarjakuvan. Ja on siistiä olla unelmia, mutta sinun pitää muistaa, että ne ovat täysin epätodellisia ja sinun täytyy luovuttaa. Mutta ennen kuin pääsemme siihen, tärkein asia ensin. Hymyiletkö sinä? En. Mikset? Hei, oota. Kukaan ei näe tätä vai mitä? On aika sinun työntekijä uudelleen arvioinnille.